Kiitos. Tämä biisin nimi on The Chair. We'll be right back.
think that's what it's eight will be, it's a system of charity.
神代码马顿斯。
motherfuckers! Come on! Bye.
Muutama nyt tähän hätään keskeksi. Welcome.
paljon. Halloween ja kohti mahtava ilta teidän kanssa. Me oltiin The 69 Eyes. Tuolta Helsingistä. Ja tää on Lost Boys. You wanna rock!